Oho. Lähti se käyntiin. V-nelkkupensa. Ajan tuohon pienen. Ajan tai sitten en aja. Tässä vetää vähän ryppyä päälle. No. No. Huono keli, kun tulee vettä, mutta no. Eikä se bensa nyt vielä loppuun. Tässä on sitä jotain. Mä en voi käyttää nyt lasinpyyhkiöitä, kun on nuo pyyhkijät irti, niin en voi käyttää, mutta on Benefonin puhelin siinä. Ajettua nyt uudet päivitykset, niin 42 000. Siinä on tommonen joku arppiradio ja tossa on kaikki nuo sireenit ja vilikut ja kaikki pelaa niinku viimeisen päälle. Mä ajan tuohon yhden kylätalon pihaan, niin siinä on sitten hyvä, voisiko nyt sanoa näin, niinku ottaa näitä kuvia ja videoa. Joo, kun on punainen auto, niin se on sitten se on sitten on hyvät nämä maisemat tässä, niin saan kuvata tässä. On vähän edustavampi tämä miljöö. No niin. No joo, antaapas sen käydä siinä nyt vaan tyhjäkäyntiä, jos se käy, niin tehdään tää video. Elikkä tämmönen paloauto, 67 malli Ford Transit. Elikkä Myllymäen vapaapalokunnan, ihan uudesta lähtien ollut siellä. Mennään ensin näihin vikoihin. Tossa on tommonen, pitää pikkusen laittaa tuohon kynnykseen paikkaa. Sitten tässä oli jossain oli sitten tossa on lommo. Ja tossa näkyy ihan tommonen pieni alaku. Mutta muuten sitten on kyllä, muuten on sitten niinku huippupeli. Sitten varusteet. Elikkä siellä on V4 ja 1,7 litraa
Se voi olla 2-litranenkin tuo moottori, mutta varusteet. Täällähän on sitten Saloran, mikä tuo on joku, en tiedä, joku puhelinjuttu. Ja laitetaanpas tosta vaikka nyt sitten vilikkuvalot päälle, niin näette, että pelaa. Vilikkuu. Mites tää takapää, vilikkuuko tämä? Kyllä vilikkuu. Tommonen kunnon terassi tuolla. Kyllä nää pelaa kaikki. Mikähän toi? En tiedä mitä kaikkea siinä on. Mutta joo, mä nyt availen näitä ovia ja teen tän video. Eli täällähän on täällähän on kato täysvarustus sitten. Eli on vesiletkut ja täällä on vesurit ja kirveet ja lekat ja lapiot ja on kypärät tuolla ja sitten tämmönen kääpiö, isa, tää on joku vesitykki tai tämmönen. Siinä on vararengasta näkyy. En tiedä jotakin. Onko nuo jotakin. Niin sammuttimia nuo varmaan on, koska palokunnan vehe, niin sammuttimia pitää olla. Joo, siinä on kirvestä ja tuossa oli joku. Siinäkin on lapio ja sitten tässä oli joku tämmönen vesimoottori, aggregaattikellunta-laite on tuo, en tiedä. Mut joo, sitten on täällä sitten, en tiedä mitähän täälläkin on, varmaan jotakin leikkuuvälineitä ja tuosta taitaa olla kans jotakin käsikirjoja. Tämmönen valo tulee tänne perälle ja aito jerrykannu siinä, huippu. 3+3 rekisteröity. Ja vähän tämmönen haalistunut väri, ei oo pesty, mutta joo. Ja Benefon. Siinä on kunnon laatupuhe. Sisällekin on joku kaiuttimet, että tuolla on Benefonin toi puhelinlaite. Ynnä muuta, mutta tämmönen herkku lähtis tästä nyt sitten sopivaa hintaa. Hyvät nuo kaiuttimekki tuolla. Joo, vähän siitä on toi punainen maali kulahtanut, mutta onneksi sitä maalia saa, niin kyllähän se niin se homma sitten etenee. Joo, siinä on letkuakin sitten on vähän enempi kuin laki sallii. Ja tuolla on tommonen adapteri pienestä isoon juttuun. Noin, tässä on takaa niinku komeudessa. Tää varmaan ottaa vielä kuviakin, koska tää video on aika pitkä. Tää on nyt melkein 10 minuuttia. On huippu. Ei huura perät eikä jyrrää vaihdelaatikot. Mutta tämmönen herkku. Myydään! Varusteineen. Se on sitten se 3 500. Halvalla menee, mutta menkää.